No niin. Undertakeria tämmöisenä putkimuunnoksena. On vähän tämmönen leekomainen perho. Eli lähdetään sisäputki, jonka pää on poltettu. Sitten lähdetään laittaa värejä. Laitetaan sinne ensin keltainen rinkula. Vihreä rinkula, ne on tosi 2 mm. Sitten tommonen tuplaten pidempi 4 mm punainen rinksi sinne. Siellä on raidat tehty nopeasti. Sitten musta US-tupe messinkiin, hiukan painoa sinne. Lanka tohon. Tuosta kun kiristää nyt noin kaikki palikat yhteen lankaa eteen, niin siitä tulee tolleen suht tarkoilla rajoilla ja nopeasti toi runko siihen. Ja tää langan hapsu pois. Otetaan mustaa kanaa. Kanaa siihen häkiläksi. Kärjestä kiinni. Tämä lankakierros. Sitten hiukan fiksataan tätä siikasia. Kierretään siihen suht tuuheen häkilä, kun ei tähän ei tule muuta kuin yksi tänne, niin tätä halutaan noin pehmeätkin sinne vielä mukaan. Noin. Ja käännetään taakse ja lukitaan koko pakettia. Jämät pois. Sitten alussiipi, punaista kettua. Suht lyhyenä tuon sentin pari tuolta putken päästä perästä yli. On tiukka lankakierros. Ylimääräiset pois. Jota punaista fläsää. No molempia yläkulmia, muutama niitä, se on makuasia, voi jättää poiskin. Enempi taitaa olla kalamiestä varten kuin kaloja noin fläsät. Sitten tulee päällisiipi, mustaa kettua, hiukan pidempänä kuin toi punainen. Taas tämä tiukka lankakierros. Ylimääräiset pois. Sitten taas nämä kalamiestä varten olevat kapineet eli viidakkokukot tuohon sivuille. About rungon perään tai putken perään asti noin junglekärjet ehkä inavajaaksi. Mutta kuitenkin suht pitkänä. Tarkistetaan, että on suurin piirtein symmetriset. Noin tyvet voi leikkaa pois. Voi tietysti kääntääkin. Mutta kun laittaa tätä heti piti liimaa, niin aina siellä kalastuskäytös kestää ihan yhtä lailla periaatteessa, vaikkei niitä ole tuplattu siihen. Liimat sinne. Lanka poikki. Sitten on tämmönen mattamusta konari. Ja siihen painetaan tiukasti. Ylimäärä pois. Sitten vähän tulta. Poltetaan sinne tommonen, ei lähde konari karkuun. Avataan vielä reikä, että mahtuu sitten yli 0,20 perukkeet siitä. Tosimiehethän ei alle 50 lähde edes harrii pyytää. Noin, eli tosi nopea, simppeli undertakeri. Kiitoksia.